Tutustu uuteen nelikenttäämme, kilpailuetujen tyypit. Y-akselilla on asiakkaan arvo. Oletteko rivillä markkinan totuttu arvo vai aidosti ylittäneet sen? X-akselilla on innovaation toteutuskyky. Oletteko onnistuneet innovoimaan jotain aivan erityistä? Monet yritykset ovat luulokilpailuetualueella korostaen laatua, mutta eivät de facto kuitenkaan erotu. Toiset erottuvat viestinnän, tarinan tai hyvän myyjän avulla, mutta itse arvon luonti on kuitenkin varsin samanlaista, jolloin hinta ratkaisee. Harvat, kuten Tesla, löytävät aidon hetkellisen kilpailuedun. Ja kestävän kilpailuedun ovat hyvin harvat löytäneet, kuten IKEA tai Apple. Miten kilpailuetu sitten luodaan? Olisi kiva osata. Siihen palaan jatkossa.